Moi moi kaikki vegaanihaastelaiset. Mun nimi on Eeva ja mä vastailen tässä erääseen sähköpostiin, jonka mä sain mun ruokavalioon tai vegaaniseen ruokavalioon liittyen. Ja nimenomaan ehkä tämmöiseen niin kuin korkeahiilihydraattiseen, vähärasvaseen vegaaniseen ruokavalioon. Täällä kysytään, että mikä on mun mielestä parasta aamupalaa tai lounasta. Mun mielestä paras aamupala on tämä, mitä mä nyt tässäkin juon. Eli täällä on banaania, mangoa, lehtikaalta ja inkivääriä. Ja se on blendattuna. Tässä on 6 banaania, 300 grammaa pakaste mangoa ja 100 grammaa lehtikaalta ja sitten pieni palanen inkivääri. Tämä on mun lempari aamupala. Mä tykkään myöskin esimerkiksi tuorepuristetusta appelsiinimehusta tai meloneista aamupalalla. Tai sitten mä voin syödä joskus ihan vaan pelkästään banaaneja näin, tai omenoita, tai mandariineja, tai mitä tahansa. Mutta tää on oikeastaan aika ultimaalinen tää piirtely. Se on mun lemppari. Sitten seuraava kysymys. Mitä suosittelisit parhaiksi hedelmiksi Suomessa talviaikaan? Parhaat hedelmät on mun mielestä ehdottomasti banaanit. Ne on edullisia ja helppoja. Mä ostan yleensä aina laatikollisen kerrallaan ja kypsyttelen niitä kotona. Niissä menee noin 4 päivää, että ne on semmosia mulle syöntikypsiä. Niissä pitää olla vähän semmosia ruskeita pilkkuja, että niitä voi syödä. Ja toisaalta sitten, koska mä syön niitä niin paljon, niin mä tarviin niitä myös paljon. Mun pitää olla varautunut, että mulla on niitä. Toinen hyvä hedelmä on esimerkiksi omenat. Mä tykkään niitäkin syödä. Sitten nyt on mandariinit. Aika hyviä ollut. Sitten mä syön paljon taateleita, kuivattuja taateleita tai mediol-taateleita, mitä saa luomuna esimerkiksi tämmöisistä luomukaupoista. Mun mielestä niitä saa ihan niin kuin perusmarketeistakin mediol-taateleita tai sitten sellaisia ihan normitaateleita. Ne on hyviä. Sitten kaikki kuivatut hedelmät on oikeastaan aika kivoja. Rusinoita mä tykkään syödä talviaikaan kanssa paljon. Niitä on ihana snäkkäillä sitten. Ja helppoja jotenkin. Mä oon jotenkin ihan rakastunut rusinoihin silleen, että on ihana niin kuin ottaa sellainen pieni pussi mukana ja sit sä syöt niitä silleen snäkkäiret, jos sulla on nälkä, etkä sä kerkeä kunnon niin kuin syömään. Niin se on tosi hyvä. Siitä mä tykkään. Ja kaikki muutkin kuivatut hedelmät on hyviä. Kuinka paljon yleensäkin on syötävä, että pysyy kylläisenä? No se on aika yksilöllistä. Silloin kun mä aloitin itse tämän ruokavalion, niin mä söin noin 2500-3000 kaloria. Ja nyt mä oikeastaan syön aika lailla samoissa määrissä. Joskus vähän vähemmän, joskus vähän enemmän. Mutta se on aika paljon. Sitä saa syödä aika paljon sitä ruokaa, koska se on niin vesipitoista ja tavallaan vähäkalorista se ruoka, että sitä saa syödä tosi paljon. Et toiset pärjää vähemmällä ja toiset tarvii enemmän. Se riippuu aika paljon myöskin siitä, kuinka paljon liikkuu. Mä oon aika aktiivinen, mä tykkään hiihtää ihan hulluna nyt talvella. Ja sitten mä tykkään tehdä kaikki jumppia kotona myöskin, niin kuin hyppynarulla ja tehdä punneruksia ja kyykkyjä ja semmosia juttuja myöskin. Mä tykkään ja tykkään tanssia hulluna. Voisin tanssia vaan koko ajan laput korvilla ja jorailla. Niin kuin tänä aamunakin mä vaan jorailin ja tiskasin ja samalla ja sitten pesin pyykkiä ja laitoin pyykkejä pois ja siivoilin ja niin kuin musiikin tahdessa. Että mulla on aika semmoinen aktiivinen elämäntapa tällä hetkellä. Ja mä tykkään siitä tosi paljon. Et mä en oikeastaan ole laskenut enää mun kaloreita. Mä oon aika paljon antanut sen olla sen asian. Et mä syön sen verran, kun mun tekee mieli. Ja nykyään mä teen ton piirtelön silleen, että siinä on ehkä noin niin kuin 800 kaloria. Et mä aikaisemmin mun oli hirveä semmonen niin kuin pakkomielle, että pakko syödä niin kuin vähintään 1000 kaloria aamupalalla tai vähintään niin kuin se ja se. Ja laskin sitä ja yritin tunkea itteeni sitä ruokamäärää. Ja se ei niin kuin, mä en ole enää tehnyt niin, että mä syön sen verran, kun mun tekee mieli. Ja sit mä syön. Ja sit mä syön lisää, kun mun tulee nälkä. Et mun mielestä ei kannata niin kuin täyttää itteensä enempää, kun tuntuu hyvältä. Toisaalta sit, jos ei syö tarpeeksi, niin sitten on helpommin, niin kun, tai tulee helpommin näitä tämmöisiä mielitekoja ja alkaa tekemään mieli just kaikkea suolasta ja rasvasta ja lihaa ja
kananmunia ja kaikkea, mitä, jos ei aikaisemmin, tai jos on syönyt aikaisemmin niitä paljon ja haluaa päästä niistä eroon, niin silloin tulee helposti just mielitekoja tai tämmöisiä, niin kun alkaa tekemään mieli niitä ruokia, mistä on aikaisemmin saanut ne, sen energian. Ja sen takia olisi hirveän tärkeää myöskin syödä riittävästi. Ja sen takia noissa useimmissa, tai tuolla Banana Girl-foorumissa ja tota, Raw Till 4 Facebook-ryhmässäkin suositellaan sitä 1000 kaloria aina per ateria, että tavallaan tulisi tarpeeksi sitä energiaa, ettei vaan sitten me alikaloreille ja sitten tipahtaa pois kyydistä tavallaan siitä ruokavaliosta ja syökin jotain, mikä ei tavallaan ole sallittua tai ihan kuinka vaan. Mutta siis sen takia niitä kalorimääriä kannattaa vähän katsoa, ettei syö liian vähän. Ja sitten tun varustautuu aina sitä, että sitä ruokaa on sitten niin kuin saatavilla. Just näitä kuivattuja hedelmiä tai rusinoita. Hedelmiä ylipäätään mä teen aina piirtelöitä itselleni mukaan. Siltappaa. Mitäs vielä? Siinä taisi ollakin noi kysymykset, mitä tässä oli. Tässä sähköpostissa oli. Kiitos kysymyksistä ja mä vastailin oikein mielelläni lisää kysymyksiin. Laittakaa mulle sähköpostia, mulla laittaa vaikka tuohon alas. Jos ei halua tuohon kommentteihin kirjoitella kysymyksiä, niin laitan tuohon alas mun sähköpostiosoitteen. Ja sitten mut voi Facebookissakin löytyy, mut löydät minut. Voit sielläkin kautta ottaa yhteyttä ja kysyä ihan mitä vaan. Ja vegaanihaaste.net-sivustolta mut voi valita tuutoriksi, jos haluaa. Sitä kautta mä myöskin autan oikein mielelläni. Ja mun blogin löytää myöskin www.eevasivula.com. Siellä on reseptejä ja artikkeleita, joita on kirjoittanut veganismista ja nimenomaan korkeahiilarisesta, vähärasvaisesta veganismista. Ja mun ruokapäiväkirjoja löytyy ja mun muista videoista löytyy ruokapäiväkirjoja, mitä voi katsella myös. Hyvä. Kiitos paljon ja nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!